Mun mielestä jokainen tarvisi elämäänsä yhden kappaleen sinua. Sitä on hankala oikeastaan sanoin edes kuvailla. Siis että kuinka kiitollinen olen juuri sinusta. Mä tahdon ajatella, että tää oli kohtalon sanelemaa, eikä vaan sattumaa. Mä tahdon uskoa siihen, että meidän reitit törmäsi ihan tarkoituksesta. Koska mä tarviin sua, ja mä toivon, että sä samalla tavalla tarvit myös mua. Sun kanssa mun ei tarvitse varoa mun sanoja, mun ei tarvitse ylitulkita sun tunteita. Mun ei tarvitse itseäni sun edessä mitenkään muuttaa. Tai oikeastaan, mun ei tarvitse olla yhtään mitään muuta kuin juuri se, kuka mä aidosti tahdonkin olla. Ja jos mun mieli on maassa, taivaalla synkkiä pilviä ja sateista, melkein jopa ukkosta, niin mä tiedän juuri sen, kuka saa auringon mun kasvoille takaisin palaamaan. Mä tiedän, kenelle voin mun kaikki salaisuudet kertoa ja kuka aina ajattelee vain ja ainoastaan mun parasta. Joku, joka sanoo suoraan mulle myös ne vaikeimmatkin asiat. Ja mä tiedän sen, että et ole lähdössä mihinkään pois mun luota. Musta tuntuu siltä, että niin kauan kuin sä oot mun rinnalla, mun ei ikinä tarvitse pelätä huomista.